Mä voitan tämän pelin aina. Sillä ei tietysti asian kanssa mitään tekemistä. Sä et suostu luopua sun rahoistas, vaikka sä saisit rosvoa. Onks joku vähän kaattikerran? Onks joku vähän hävinnyt koko peli? Arvo, mitä mun kaveri Anne luuli susta. No? Että sä oot mun äiti. No sä voit sanoa silleen, että mä asun kämppis. No niin, jatka, eiköhän me lähdetä hamppipesulle. Voinko mä tulla? Joo, tuu vaan. Nukahtiks Oliver? Joo. Hyvä. Toivottavasti Oliver ei kuulu mitään. Eihän se ole kuullut ennenkään. Olisi pikkasen vaikea selittää sille, jos se yllättäisi meidät. No, parempi, että ei yllätä. Kyllä sä tiedät, että tää ei ollut mun tarkoitus, kun mä pyysin sua asuun tänne. Ja päädytään tällaiseen aina uudestaan ja uudestaan. Olen kuitenkin joskus sun isäpuoli. Mä oon nyt aikuinen. Ja mä oon yhtä vastuussa tästä kuin säkin. Ja nyt vaan kävi näin. Ja sitä paitsi eikö meillä on ollut aika kivaa? Joo, ehkä vähän liiankin kivaa.